Ota toi vasemman puolelle. Me alamme. Keskelle kiekko. Keskelle kiekko. Ja oikealle päin. Oi! Tonne sit Peltoselle yhdet vielä. Nyt jo 12 pistettä kiinni. Tästä voi näin tyrätä. Kahdella pompilla. Sieltä tulee. Oi! Maailman ennätys! Maailman ennätys! Jarno teki maailman ennätyksen! Ei sattunut. Jarno on medialle haaste. Media on täällä. Jarno on medialle. Mä sanoin, että mä teen maailman ennätyksen. Mä pidän mun sanani. Mun jälkeen, joo. Sä voit vaikka merkata mun pisteen. Herra vierettäjä. Elikkä Peltonen. Jarno rooli meni kärkeen just. Joo. Mä tossa tallipäällikölle just äsken sanoin, että mä aion tehdä maailman ennätyksen, niin mä tein maailman ennätyksen.